Morjesta, hei mä ajattelin tehdä kerrankin tällaisen niin kuin jälkilöylyvideon, missä vähän käydään ajatuksia ja korjaillaan asioita, mitä tuolla kommenteissa on. Niin tässä ei varsinaisesti mitään uutta uutista ole, eli jos niiden perässä oot, niin ei kannata katsoa, mutta muuten jos asia kiinnostaa. No lähdetään vaikka ensimmäisenä siitä, että kun moni kyselee tuolla, että esitteletkö sen sun Bentley? No, se ei ole Bentley, että se on Smartti. #vitonen, jos siitä esittelyä tosiaan kaipaa, niin löytyy tuolta muista videoista kanavalta. Ja sitten tuolla kommenteissa on aika paljon juttua, että käyttäkää se jossain kolmannella osapuolella tarkastettavana. No, mähän on jutellut BMW Suomen kanssa muutaman kerran, lähinnä keskuksen kanssa kauhean pitkälle, jos siellä päässyt. Eli nyt jos joku BMW maahan tuonnista katsoo, niin saa kilautella ja jutella edelleen aiheesta. Mutta heillä tosiaan oli se ohjeistus, että esimerkiksi Hedin niin edustaa heitä näissä asioissa. Eli siellähän se on ollut pari kertaa tarkastettavana ja he on dokumentoinut sen auton ja tutkinut läpi ja lähettänyt tehtaalle sitten kuvat ja muut. Ja tässäkin pitää nyt muistaa, kun moni takertuu siihen akkuun, niin se takuuhan ei menetetty sen akun takia. Eli sen koko auton takia se menetettiin. Muutenhan siihen olisi tullut vain rajoitus siihen takuehtoisiin, ettei koske akkua. Mutta tosiaan, kun siinä on sitä airbagia näpelöity ja ei voida tietää, mitä kaikkea muuta siellä on näpelöity. Kun se auto pitäisi purkaa ihan atomeiksi, niin sitten selviää sitten, mitä muuta siellä on. Mutta siis se oikea kylkihän siitä nyt on mällätty. Siellä tosiaan lokareissa oli niitä massausjälkiä ja kaikkea muuta. On vedetty pakkeliakin sinne sun tänne ja maalattu ja muuta. Eli mä näkisin suurimpana ongelma tässä autossa sen, että me ei tiedetä, että mitä kaikkea muuta siitä on rikki. Airbagia ja sun muita. Eli ei kannata tarttua vaan siihen akkuun. Ja jos puhutaan siitä akusta, niin se akkukin on tarkastettu tietysti pari kertaa siellä huoltoliikkeessä sekä myös siellä katsastuksessa. Ja nyt voidaan sanoa siitä semmoinen pikkujuttu siitä akusta myöskin se, että katsastusmies sanoi, että tällainen klommo ei tule ajamalla. Ei puhuta siitä sen enempää, jätetään nekin tonne vähän niin kuin hihaan. Mutta joo, eli ei se ole pelkästään se akku, vaan se kokonaisuus, mikä siinä on. Ja luonnollisesti, jos se olisi itse johonkin kolautettu, niin totta kai vakuutusyhtiöhän sitä olisi soitettu ja laitettu se sinne menemään. Mutta tosiaan aika mielenkiintoista, että he nyt haluaisivat tarkastaa sitä autoa tosiaan, kun se sinne väkisin silloin vietiin. Ja kädestä pitäen näytettiin, että mistä irvistää ja noin poispäin. Heillä oli 3 päivää aikaa tarkistaa, niin miksi he haluaa nyt sen tarkistukseen. Ja autohan on siis seisonnassa, se ei ole liikennekelpoinen. Ja se on kesärenkaalla, ettei se auto edes liiku millään muulla kuin lavetin päällä, niin eipä sitä sinne olla viemässä ainakaan niin kuin itse. Mutta teidän kommenttien perusteella niin aina vaan vähemmän tekee mielistä mihinkään tarkastukseen, varsinkaan autocentterille antaa. Että vaikka haluaa uskoa aina kaikkea hyvää, mutta johonkin se raja on ehkä vedettävä. Mutta joo, tämmöisiä pohdintoja. Heittäkää edelleen lakimiehelle kyssäreitä. Yritetään saada se tuossa pyhien aikana se video tehty ja muutenkin saa edelleen kommentoida, että miksi se kannattaisi antaa sinne autocentterille tarkastaa se auto, koska se tosiaan siellä se 3 päivää ollut jo ja he on saanut sitä tarkastaa ja tutkia niin paljon kuin haluaa. Eli mikä lisähyöty tässä nyt sitten olisi. Mut joo, jatketaan pohdintaa ja heittele kommentteja.